Muutoskyvykkyys, eli resilienssi, on kykyä pärjätä muutoksissa. Se on vähän niin kuin se stressipallo, eli sitä puristetaan, ja kun sitä päästään irti, niin se ottaa sen alkuperäisen muotonsa. Ja vahva resilienssihenkilö on vähän tämmöinen, että muutokset yrittää muovata, mutta se pongahtaa takaisin alkuperäiseen muotoonsa. Mutta kun meille tulee muutos, niin alkaa säätö. Mutta henkilö, jolla on matala resilienssi, niin sitä säätöä on enemmän, ja se palautuminen normaalitilaan kestää kauemmin kuin semmoisella henkilöllä, jolla se resilienssi on korkea. Ja toisinpäin sanottuna, kun on korkea resilienssi, niin pystyy toimimaan, pystyy pysymään toimintakykyisenä isompien muutosten keskellä, tai myös silloin, jos niitä muutoksia on useampia yhtä aikaa. Tärkeää niissä muutostilanteissa on kohdentaa sitä omaa ajattelua ja energiaa. Ajattelua, energiaa ja ajankäyttöä myös. Niihin asioihin, joista voi päättää. Ja sitten välillä vähän vierailla siellä vaikuttamisalueella. Tämä porukka ennen kaikkea on loistava esimerkki siitä, että teillä on paljon kontakteja organisaatiossa, että te voitte vaikuttaa moniin asioihin. Niin hyödyntää sitä. Tehdä sitä vaikuttamistyötä ja äkkiä takaisin sinne omalle päätösalueelle. Mä tapaan sanoa, että siellä uloimmalla alueelta kannattaa pysyä pois sen takia, että se on semmoinen hevosen alue. Hevosella on isompi pää, antaa sen murehtia ne jutut. Pysytään me siellä, missä me voidaan itse päättää asioista.